Janne Hersimäki signing out at Kaatis. No niin, nyt seuraa sitten erittäin nopea in the back 2022. Pari Marshallia heittoihin, suoriin heittoihin. Putataan edelleenkin Blendy Warden. Ehkä kohta aika vaihtaa uusiin. Fore lähäreihin ja vähän enemmän jyrkkiin feidaaviin midari suspekti. Pidempiin midari suoriin heittoihin Gatekeeper Westsidelta. Väylä driverit, vähän vakaampi evader ja pari exploreria, sen suoriin ylikääntäviin. Sitten jos mennään forella tai jyrkkään vasemmalle, niin felon. Jäätävä hieno väriästä tälle vuodelle. Vähän liitävämpää pidemmälle, kun mennään rystyllä tai forellakin menee. Getaway. Sitten päästään pitkän osastoon rideria. Niitä on itse asiassa 3 kappaletta. Tällä kaverilla heitettiin se pituusheittoennätys 143 metriä rystyllä. Ja sitten Defenderi. Pari semmoista pikkasen periksi antavaa ja sitten on yksi jyrä, joka ehkä ajoittain korvataan jollain pikkasen jyremmällä. Ja loppuu sitten vielä tennispallo, että saadaan kiekot pois puusta, jos ne sinne jää. Siinä oli erittäin nopea in the back by Janne Hirsimäki ja Kaatiksella aivan jäätävä makea ilma treenata. Älkää istuko sisälle ihmiset vaan treenatkaa.